kaikille. Minä olen Jere. Mun nimi on Suvi. Ja mä olen Ritva. Suvi, virsikilpailumme etenee. Olemme onnistuneet valitsemaan kärkikolmikon kaikista säkeistöistä. Niitähän oli peräti 62 kappaletta. Ja oli kyllä tosi hyviä. Että tuomareiden tehtävä ei todellakaan ollut helppo. Mitäs Suvi ajattelet? Joo, komppaan kyllä Jere, että oli äärimmäisen tiukka kilpailu ja ehkä vähän perusteluista sen verran, että erityisesti katsottiin tuota laulettavuutta ja myös sitten semmoista kesän kuvastoa sieltä ehdokkaista. Itse tuomaroidessani yritin myös löytää yllättäviä näkökulmia ja oivaltavia sanoituksia. Pidemmittä puheitta laulamme kärkikolmikkoon valitut säkeistöt sattumanvaraisessa järjestyksessä. Paljon onnea Paula Karvoselle, Tuuli Sara Lambokselle sekä Mario Oilingille näistä hienoista säkeistöistä. Kilpailumme etenee seuraavaan vaiheeseen. Nämä kolme säkeistöä menevät Teemu Laajasalolle, piispallemme, joka valitsee näiden keskuudesta voittajan. Voittajalle ilmoitetaan 10. toukokuuta mennessä henkilökohtaisesti. Meidän oli tarkoitus pitää Myyrmäen Montulla tapahtuma nimeltä Suurin suvivirsi ikinä, jossa voittajasäkeistö olisi sitten laulettu komeasti mahdollisimman suurella joukolla. Nyt kuitenkin, kun tilanne on tämä, missä elämme, niin teemme tämän hienon julkistuksen samana aikana 17.5. kello 12. mutta verkkosivuillamme ja sosiaalisen median kanavillamme. Näihin kuviin ja tunnelmiin kohti valoa.